Hei, haluan kertoa Suomen suosituimmasta lämmitysmuodosta, eli kaukolämmöstä. Yli puolet Suomen taloista lämpiää kaukolämmöllä. Kaukolämpö lämmittää talot ja myös talojen kylmät vedet lämpimäksi. Kaukolämpö ei tule kaukaa, vaan tästä ihan läheltä. Se tuotetaan aina paikallisesti voima- tai lämpölaitoksilla. Lämmön tuottamiseen käytetään eri polttoaineita. Fortumin tavoitteena on tuottaa kaikki kaukolämpö uusiutuvilla jo 2020-luvulla. Kun polttoainetta, kuten esimerkiksi puuta, poltetaan, syntyy lämpöä. Tämä lämpöenergia siirretään veden avulla taloihin. Talvella tämä kaukolämpövesi voi olla yli 100 asteista. Kuuma kaukolämpövesi kulkee maan alla kaukolämpöputkessa laitokselta talon tekniseen tilaan ja luovuttaa lämpöenergian taloon. Kun lämpö on siirtynyt talon käyttöön, palaa jäähtynyt vesi takaisin laitokseen uudelleen lämmitettäväksi. Nyt ollaan siis talon teknisessä tilassa. Tänne kaukolämpö tulee ulkoa tätä putkea pitkin. Siitä se siirtyy näille talon lämmönvaihtimille, jossa se lämmittää pattereissa kiertävän veden ja esimerkiksi suihkussa käytettävän lämpimän veden. Kaukolämmön kulutusta mitataan tällä mittarilla. Tästä lukematieto lähtee automaattisesti energiayhtiölle ja kerran kuussa siitä lähtee lasku sitten talon omistajille. Näihin kaukolämpölaitteisiin ei lasten kannata tavallisesti koskea, koska siellä sisällä kiertää kuuma vesi. Jos talon lämmityksessä on ongelma, kannattaa olla yhteydessä talon huoltoyhtiön tai isännöitsijän, joka pystyy auttamaan asiassa. Kaukolämpöisessä talossa on mukava asua ja työskennellä. Lämpöä ja lämmintä vettä kannattaa aina käyttää kuitenkin järkevästi. Oikein hyvää energiansäästöviikkoa!